No niin, morjesta ja huomenta vaan kaikille. En ole postannut tänne kanavalle sisältöä varmaan lähemmäs 10 vuoteen. Joten tänään korjataan se tilanne ja ajattelin lähteä tänään testaamaan tota magneettikalastusta, kun ei sitä tullut testattua varmaan yli 10 vuoteen sitäkään. Ja hommasin tuossa uuden 300-kiloisen magneetin. Kuljun hintakaaresta 40, ei silleen paha. Ja katsotaan mitä löydetään, jos löydetään. Kello on tässä jotain 7 jälkeen aamulla. Ei pitäisi nyt ihan älyttömästi ihmisiä olla liikenteessä, mutta olen menossa aika vilkkaalle paikalle, missä ihmiset yleensä ryyppäilee ja iltaansa viettää, niin katsotaan miten rauhassa siellä saa olla. Paikkana ihan helppo pitäis olla, jos vaan nyt porukkaa ei sitten liikaa oo. Ja joo, tosiaan tällä hetkellä liikenteessä tällä tämmösellä yksipyöräisellä. Vähän erikoisempi menopeli, mutta jos nyt selvittäis hengissä sinne asti, ettei kuolla tuohon pizzalaatikkoon, mikä on tuossa edessä. Hiljaa hyvä tulee. Onneksi ihmiset ei sotke ikinä mitään. No, keli on ainakin todella hieno. Täytyy nauttia näistä nyt vielä, kun näitä on. Tietysti jollain oudolla harrastella, kuten magneettikalastuksella. Joo, ei tosiaan minkäännäköistä käsitystä, että mitä sieltä voi löytyä. Varmaan perinteisiä fillareita sun muita. Voisi sanoa, että todennäköisesti. Mutta. En tiedä sitten. Sittenpähän se nähdään. Tässä nyt parillakin kameralla koitan kuvailla näitä settejä, jos mä oon mielenkiinto riittää, niin ainakin GoPro ja Insta 360 on tässä nyt kuvaushommissa, että tsekataan mitä. Mitähän siellä voisi sitten olla. Piti mennä tämmöstä maisemareittiä, mutta nyt sitten näköjään ihan autopilotilla kuitenkin tästä, missä normaalistikin. Eikä se niin vaarallista ole. Voidaan käydä tommonen pieni maiseman pyrähdys tossa ennen kuin mä menen tuonne kohteeseen. Joo, elikkäs. Nyt saamumme Laukon torille, eli olemme siis Tampereella. Ja se on ihan tuossa Laukon torin kupeessa ratinan suvannossa toi paikka, mistä mä ajattelin magneettikalastaa. Ja siinä nyt on paljon saunalauttoja, veneitä ja tosiaan ihmisiä päivänsä viettämässä aina. Että siellä nyt saattaa olla ihan mitä vaan. Hyvä, sä tosta tän ratinan sillan ylitte ja kattellaan vähän maisemia samalla tässä, niin näette vähän, että minkälaista seutua täällä on. Tuossa noita saunalauttoja sun muita on pitkin parkissa, että tsekkaillaan. Elikkä nyt saavuttiin tähän Ratina stadionille. Varmaan hirveesti näy tästä, mutta kuitenkin. Jaha, mennään tästä tämmönen mukava ramppi alas. Näin. Mielellään täältä vähän ja kattellaan maisemia samalla. Sielläkin varmaan porukka aika mukavasti aina kesäisin pyörii. Niin siitäkin vois kyllä magneetilla kalastella joku päivä, mutta katsellaan sitä joku toinen päivä sitten. Siellä näkyy vähän mestaa kanssa. Tää on kans tosi mukava paikka kesällä istuskella. Että ja paljon veneitä. Kaiken näköistä voi löytyä. Thank you.
mukavasti tuulee täällä kyllä. Lokki meinas jäädä alle siellä. Varataas vähän koiraa, ettei käy hassusti. No niin. Selvittiin siitäkin hengissä. On näitä lauttasaunoja aika paljon. Koitetaan löytää joku väli, mihin pääsis vähän magneettiakin heittelee, mutta voi olla, että joutuu menemään tuohon laituriin tai näiden veneiden väliin kattelee, mutta katsotaan. No niin, käydään pieni kierros tässä ennen kuin ruvetaan magneettia heittelee, eli tämmönen paikka. Varsin kivan olone. Illanvietto paikkahan tää on. Tässä tilaa kivasti ja maisemat on ihan kivat ja sellaista. Sen tiedän, että tuossa vähän matkan päässä veressä on yksi voin potkulauta, minkä tuossa eilen jo bongasi. Tässä kävi, mutta Siellähän se. En tiedä, saanko se sieltä ylös. Voin ehkä yrittää jostain. Ja kuinka paljon siinä on teräsosia sitten. Tarttuuko mankkiin ollenkaan? Lähtee noita mun kamoja varasteta. Siinä on pelastusvenettä vähän. Ja joo, tässä on tätä lääniä aika paljon, mistä voi vähän magneettikalastaa, mutta eihän siinä sitten. Koitetaan saada heiteltyä sen mukaan, ettei jää tuonne pohjaan heti ensimmäisenä kiinni. No niin, päästäis vähän kokeilemaan tätäkin hommaa. Tässä nyt eräs rantojen mies tuli vähän jutulle ja siihen sitten menikin 10 minuuttia. Täällä nyt rupeaa tähän aikaan päivästä, tuolla on jo aika paljon porukkaa, että katsotaan mitä tästä nyt tulee. Mutta katsotaan. No niin, ensimmäinen heitto, katsotaan saadaanko heti jumiin johonkin. Mä lukittin ton narun tuohon kaiteeseen, että jos ei se nyt ihan heti lähtisi tonne veteen, niin tsekataan. No aika huono heitto tuli, mutta ei se mikään. Tyhjää täynnä ainakin ensimmäinen heitto, että tosta toi naru tosta vähän. Uusi naru, niin se on vähän jäykkää tavaraa vielä, mutta kokeillaan suurestaan. No niin, sinnehän se meni jo vähän pitemmälle. Onkin vähän syvempää tuolla. Toivottavasti me heti iskee joku alasin sinne kiinni, niin saadaan se ehkä ylöskin sieltä. No niin, sieltähän ensimmäiset saalit löytyikin sitten pullonkorkkeja. Sulla on jommoinen tiedot, mitä sä ettei kameran perusta, ettei umpikasta. Joo, se on vähän. Joo. Niin, pullon korkkeja löytyy. Katsotaan, löytyykö mitään muuta. Tuossa viereisellä saunalautalla Deleten kaveri kattelee jotain septitankkien tyhjennysoperaatioi. Sellaista. Ei anneta sen häiritä harjoituksia. Asettaa vähän tonne päin. Tyhjää täynnä. Pelasin ihan tästä. Vähän uittaa tätä tässä, niin sieltä jotain löytyy.
No niin, sieltä mukavasti loiskahti. Sitten jos tietysti koettaisiin olla putoamatta tuonne veteen, niin se olisi aika hyvää. Jos on jotain, näkyykin ihan. Tiedä mitä on, mutta... Aika tyhjän näköistä. Siinä on nyt kyllä joku. Laitan vanhoja laiturin palasia täällä. Tai jotain. Mikä ihme tämä on? No semmonen se on sitten. Ja priiserikorkkikin siellä hienosti. No se on mennä vähän kiinni. Pannaan tää nyt vaikka tähän syrjään. Semmonen kökkö. Pullonkorkki koko ajan ainakin kasvaa. No niin. Siirsin vähän kamoja tähän ja siellä näkyy toi voin potkulauta. Katsotaas. Saataisko mä katsottu ihan tonne vähän lähempääkin. Lähempääkin sitä tonne. Vähän jotkut erityyppiset hanskat saattais olla aika jees. Mutta kyllähän ne märkänä vähän tämmöiseksi menee kaikki, jos ei nyt sitten ihan jotain kumikumihanskoja rupea käyttää. Vois olla ihan hyvä. Katsotaan saadaanko me se jäämään tuohon kiinni mihinkään. Saataisiko se sieltä ylös ihan vaan vaikka läpällä. Vähän huonolta näyttää tässä vaiheessa. Tässä on kuin koukkuhässäkin kehittää varmaan. Jos sillä sais tämmösiäkin nyittyä tuolta. Kyllä se vähän liikahtaa, mutta ei sitten sieltä pihalle tuu. Ei mitään toivoa. Ei tuu kyllä tolla systeemillä ainakaan pihalla. Tuohon tankoon, jos sen saisi jotenkin kiepautettua ympäri, niin sit voisi onnistuukin, mutta tuohon se jää niinku jonkun verran, mutta ei se kyllä niin paljon jaksa nostaa. Kyllä tällä työkalulla ainakaan onnistu, toivon.
Joo, ei. Ei tälläs nyt muuten vaan, niin katsotaan, löytyisikö tästä jotain muuta. Yksi fiksu juttu tässä olisi pitänyt tehdä, kun tänne lähti, niin sitten ottaa mukaan kahvia. Toisaalta tuossa on kahvipaikka varmaan 100 metrin päässä, joten se nyt ei hirveän iso ongelma ole. Katsotaan sitä jonkun ajan päästä. Yllättävän vähän täällä on kyllä mitään niinku sanotaan random pudonneita esineitä ei ole kyllä paljon löytynyt. Että oletin, että täällä nyt vähintään puhelimia ja jotain avaimia löytyy. No semmonen sieltä. Joo, joo. Taas semmonen löytyy. No se on nyt niin saatanasti siinä. No niin, sieltä lähtee pootti vähän retkelle. En tiedä, oliko toi nyt sitten vähän pitemmän matkan risteilyalus tonne Hämeenlinnassa taitaa käydä, mutta enpä ole näistä niin varma. Mutta sieltä se nyt lähtee kuitenkin. Tossa on kyllä jotain, mihin tuo magneettikin tarttuu, mutta joo, en tiedä mihin on paatti menossa, kun on tyhjä, mutta saattaa kyllä olla Viikinsaareenkin menossa. Viikinsaareen menossa hakemaan vähän niinku festarikansaa pois sieltä, mutta se on kyllä itse asiassa todennäköisempää. Mutta joo, keskitytään me nyt tähän hommaan. Niin. Semmoset mukavat aallokot sieltä. En onneksi kastunut kuin jonkun verran. Tyhmä kun on. Extreme dudes on it. No joo, mitäs ne nämä? Siinä on ainakin magneetti. Siinä on joku vanha pultinpätkä. Oikeesti aika vanhan näköinen. Kessi temeä. Tuo on kyllä erikoinen kappale. Joo, mikähän liian pommin kappale se on, mutta jänskä. Karjalahan se sieltä. Joo, lisää mietelauseita. A cider for your thoughts. No niin. Ei se kyllä tainnut olla lukko. Joku roska vissiin sitten, mutta ei se kyllä sieltä niinku ylöskään tuu. Että hän saa olla sitten siellä. No niin, pikkasen vaihdon paikkaa tähän, missä ei ole noita veneitä ollenkaan. Niin katsotaan, löytyisikö sieltä jotain. Aika matalaa tuossa on, että en tiedä. Kattellaan. Ja
Tietysti vähän ylempänä ehkä, niin on kivempi heittää. Tuntuu, että siellä olisi ollut joku kiinni, mutta taisi vähän niin kuin lähteä. Nyt kyllä jäi johonkin niin vitustikin. Tai pirusti. Tupessahan ei saa enää kiroilla ollenkaan. Voi pirskatti sentään. Siellä on joku isoja kiviä tai sitten siellä on jotain, mihin se tarttuu muuten, mutta veikkaisin vähän niitä kiviä kyllä. Tyhjää, tyhjää. Tuolla ei noita korkkejakaan kauheasti mahda olla, kun tässä vähemmän ihmiset niitä nauttii, paitsi tietenkin tuossa puiston puolella. Mutta siinä jotain on, tai sitten siinä on vaan jotain kiviä. Mutta mikäs se sieltä tuli? Sehän on tölkki. 2014 mennyt vanhaksi. On se siellä hetken aikaa ollut. Semmonen. Noniin. Ei sieltä nyt kovin erikoista löytynyt, mutta löytyi sieltä nyt jotain kumminkin tälleen ensimmäisellä reissulla. Täytyy katsoa varmaan joku vähän erilainen paikka seuraavaksi. Nyt vähän siivoillaan näitä roskia pois täältä, ettei jää niin törkyseksi tää paikka. Näin, eiköhän siinä nyt ole ainakin ne kaikki, suurin piirtein kaikki, mitä mä sieltä kaivoin, riittää mulle. No niin, semmonen reissu. Lähetäis vähän maisemareittiä takaisin himaan ja katsellaan vähän mestoja tässä. No joo, oli ihan jees kokeilla tuota magneettikalastusta pitkästä aikaa. Ja kyllähän sieltä nyt taas jotain ylös nousi, mutta aika tommosia perus pullonkorkkisettejä ja nauloja. Että on kyllä aika yllättynyt, ettei yhtään työkalua eikä mitään puukkoa tullut sieltä ylös. Täytyy käydä vähän eri paikoissa testaamassa, niin jos sieltä vaikka jotain semmoistakin nousis. Mä sitten nauttiin tässä nyt vähän Tampereen maisemista samalla. Niin
joo, ei mitään. Kiitos kun katsoit videon ja jos tämmönen materiaali kiinnostaa, niin siitä saattaa tulla tänne kanavalle lisää. Ainakin näitä yksipyöräsailuvideoita ja tämmösiä metallinetsintäjuttuja mahdollisesti vielä tämän syksyn aikana, mutta klikkaile tilannappia ja tykkää jos tykkäät ja sellaista, mutta hei, seuraava video.